Mitä käsite Pohjoismaat merkitsee sinulle? Pohjoismaat tarkoittaa minulle väreinä sinistä, valkoista, ruskeaa, harmaata, keltaista ja oranssia, jos otetaan ruska mukaan. Ja sitten se on mielentilana, se merkitsee eristäytyneisyyttä, hiljaisuutta, mahdollisuutta liikkua luonnossa äänettömästi. Ja sitten se tarkoittaa syvimmältään demokratiaa. Sitä, että meillä tulee vaalit nyt kuukauden päästä Suomessa. Ja minun nuorin tyttäreni saa äänestää ensimmäistä kertaa. Ja se on aika iso asia. Se on nyt Pohjoismaat pähkinänkuoressa. Plus sitten tietenkin ruoka ja tavat, jotka on Pohjoismaissa aika pitkälle samanlaiset jokaisessa. Joten senpä takia minäkin olen ollut nuorena Ruotsissa töissä. Ja siinä ei ollut suurta eroa Suomen ja Ruotsin välillä muuta kuin, että ruotsalaiset oli luonnollisesti iloisempia. Mitä Pohjoismaiden neuvoston kirjallisuuspalkinnon voittaminen on merkinnyt sinulle? No, se oli iso asia kahdessa mielessä. Sen takia, että sen on voittanut minua ennen hyvin monet minun suuret esikuvat ja hyvät kirjailijat. Ja se on tietysti suuri kunnia, mutta samalla se on järjettömän suuri yllätys. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että kun me asumme pohjoisessa valtiossa, jossa on 4 vuoden aikaa ja asuntoja täytyy lämmittää kovasti ja asunto täytyy hankkia, niin se vaikutti nuoren perheen, keski-ikäisen perheen isän elämään aika paljon, että sillä summalla pystyi maksamaan vähän asuntoa. Sanoisitko, että voimme puhua pohjoismaiselta kirjallisuudesta ja miksi? Tämä on vaikea kysymys, koska aina kun mä luen kirjailijoiden, sanotaanko ruotsalaisen Torni Lindgrenin kirjoja, niin mä en käsitä sitä, että se on erityisesti pohjoismaista. Mä käsitän, että se on Lindgren-maista. Ja ihan sama kun mä luen August Strindbergia, mä en lue niin kuin ruotsalaista kirjailijaa, vaan mä luen kansainvälistä tai sanotaan kirjailijaa, jolla on oma maailmankuvansa ja oma maailmansa. Mutta kyllähän niitä löytyy samankaltaisuuksia paljon, jos ajatellaan sitä, että esimerkiksi ihan tämä kysymys, että luontokuvaustahan ei ole enää nykykirjallisuudessa paljon ollenkaan, koska elämme visuaalista maailmaa, mutta aikaisemmin sanotaan, että luontokuvauksessa näkyy kyllä se, että mistä ovat nämä kirjailijat kotoisin Pohjoismaista.